Christian. Niin. Mitä jos sä et jaksatkaan ottaa mua? Totta kai mä jaksan. Mä oon sua vastassa, kun sä pääset vapaaksi. Mä rakastan sua. Niin mäkin sua. Mun pitää nyt lopettaa. Moikka. Vaan saada sen takaisin. En kestä tätä enää. Mä en voi mitenkään kestä tätä enää. Hei, tuu tänne. Kyllä sä kestät. Nella ja Nadjan takia. Selvitän tästä yhdessä.